Huomenta. Markus täällä pelaa Clash Royale. Ah, tää on suomalainen. On suomalainen. Mä luulin, Markus, että tää on ihan joku uusi peli. Sähän pelaat vanhoja pelejä vuodesta toiseen. Hei, haluatko sä miettiä, että minkä kakun me leivataan tänään? Voit vähän googletella. Vaikka mehukakku. Tässä on meidän pääsiäismunat. Läksi pääsiäiseksi. Mikä sieltä tuli? Tää on mun lemppari. Onks tää niinku aito Aaso Fatser? Luuliks, että se on oikeesti aito kananmuna? Mä suosittelisin, Markus, että sä voisit syödä näistä. Tään, kato. Toi on tosi hyvää toi suklaa. Onks sä maistanut tätä suklaata? Kommentoikaa he alas, jos te ootte maistanut tätä suklaata. Mun mielestä on ihan tosi hyvää. Näitä ei pysty paljon syömään, mut sitten Kinderi on ollut niinku aina mun lemppari ja Linditi. Ja mut sitten niinku mitä tällä on käynyt? Ja Markuksella ei ole mustaa silmää. Me kuvattiin äsken TikTokia ja mä maalasin sen silmän, mut aika todentuntuneen siitä tuli. Eiks tullutkin, Jesse? Jesse kysyi multa äsken, että tätäkö tää pääsiäinen on sulle. Että hän on odottanut tässä koko aamu, että milloin me lähdetään lenkille, niin mä tuon munat pöytään ja istun lattialla ja syön niitä. Munat. Pääsiäinen saa syödä. Lähdetään lenkkarit jalkaan. Joo, moikka. Laahauduttiin lenkille. Me ajattelimme kävelee joku 6 tai 7 kilsaa. Ja sitten leivataan tänään joku pääsiäiskakku. Meillä on vielä päätetty ihan tarkalleen, että mikä kakku me leivataan, mutta jokunen juhlakakku pääsiäisen kunniaksi. Tultiin nettiin meille huomiseksi kalapaikka. Nyt on onneksi luvattu koko pääsiäiseksi tosi hyvää säätä. Vissiin sunnuntaina on luvannut sadetta, mutta sekin varmaan muuttuu. Niin tosi kiva nyt tehdä kaikkia tämmösiä ulkoaktiviteetteja niin paljon vaan kuin pystyy. Otatko sä kulta mulle yhden pajun kissan alas? Kuka saa selkään? Ei kukaan! Okei, tähän laitetaan jotain pientä kori. Aika köyhän näköinen on kyllä, mutta mennään sitten. Hyvää! Yksi! No joo. Me löydettiin täältä ketunleipiä. Olkaa hyvä. Onks tää ketunleipä? On se. Eiks tää oo ketunleipä? On, mutta pitäskö? Jos mä syön eka, niin ei, mutta sama asia kuin se olisi koiran kusta. En oo syömässä. Ei tää maa. On tää ketunleipä. Hyy hemmetti. Meitsi ei ainakaan syö. Sieltä tulee meidän pikku maaku ja me lähdetään viemään sitä seuraavaksi keittaamaan. Mun pitäisi löytää itselleni rullaluistimet. Me ollaan innostuttu nyt rullaluistelusta. Ja noin mun, mitä mulla on, niin mä oon ostanut ne joskus Markukselle. Ja ne on semmoset, että siinä on niinku alkuperäinen koko on 3,5. Ja sitten ne saa venytettyä 3,7. Niin ne tuntuu vähän epämukavilta, vaikka mun kengän koko onkin 37. Mut kuitenkin jotenkin ei oo niin hyvät. Kommentoikaa hei alas, että onko siellä muita, ketkä tykkää rullaluistella. Ja kertokaa myös parhaat rullaluistelumestat Helsingissä. Käytiin hakemaan meille ruuat. Jesse otti itsellensä kotsonen ja mä otin itselleni tuommoista kanasalaattia meksikolaista. Saavuttiin tähän meidän ruokailuspottiin. Me ollaan täällä pari kertaa käyty lounaat syömässä. Tää meidät löytää aina ruoka-aikaa. Kyllä. No, mutta näyttää tosi hyvältä. Jee, yeah, voisitko sä mennä katteluun, kun saadaan arskaa? Mut niin näyttää kyllä toi sun pizzakin hyvältä. Huomenna on pitkä perjantai ja me järjestetään sen kunniaksi täällä kotona brunssi. Mä ajattelin leipoo meidän brunssille tämmöstä juusto-mangokakkuu. Ja sit mä laitan täytteeksi näitä munia sekä suklaata. Sit me käytiin ostaa kukat vielä ja tässä on kauhea kasa näitä pääsiäismunia. Noista pääsiäismunista tuli mieleen se, että me käytiin tänään vielä Jessen kanssa kävelemään tuon 6 kilsan lisäksi 7 kilometriä, eli me ollaan yhteensä tänään käyty 13 kilometriä, niin luulisin, että sais nyt syödä näitä kananmunia sit senkin edestä. Kananmunia! Suklaamunia. Joo. Yksi asia, mitä mun pitäisi... Markus on saapunut kotiin. Yksi asia mun pitäisi hommata tänne kotiin, niin on tommonen murskaaja. Meillä ei ole ikinä ollut. Tää on siis lihan uijalaina, mutta tääkin pääsee ihan hyvin tekemään. Yhden puoli. Joo, mutta mä aika pilkonne. Voi me tehdä tuota, mä rakastan tää tuota. Saat tehdä. Ole hyvä. Sä et joskus antanut mun tehdä tätä kauan sitten. Sä olit varmaan silloin 5. Me asuttiin silloin alussa. Joo, eli ensimmäisenä murskataan noi kaikki keksit, sit sulatetaan voi sinne, käytetään pohja ja sit me ollaan tekemään täytettä.
No niin, mä täällä kokkaan. Markus lämmittää lohta ja perunaa ja Jesse tanssii täällä näin ja laittaa tiskejä koneeseen. Voiko sä laulaa uudestaan? Ei, meni. ai niin, tärkeä tiedote. Mulla on liivatteet täällä vedessä likoamassa ekaa kertaa. No niin, täällä alkaa kakku kohta olla valmis. Mä odotan vaan, että liivatteet sulaa tuolla ja sitten mä yhdistän nämä kaksi sitten tänne ja yön yli jääkaappiin. Ja mä teen aamulla sitten ton mango täytteen. Yllättävän hyvin on mennyt tässä kaikkea. Täällä on myös Markuksen nakerrettu muna. Täällä olisi keksiä vatkattavaa vartijyvahtoa. Anteeksi, mitä? Toivottavasti tää nyt kuvaa. Kuvasko se? Toivottavasti. Saat ne. Oho, tää juttu tuli eteen. Kommentoikaa tuohon alas, että pitääkö teidän aina saada, kun teidän vanhemmat on kokkaillut, niin kaavikulhot. Mä tappelin aina pienenä mun siskojen kanssa siitä, kuka sai ton kulhon. Aamupala olisi valmis. Tuukko syömään? Joo, totta kai. Mä oon aina ennen juonut mun kahvin maidolla, mut sit Jesse osti yhden kerran tätä kauramaitoa ja sen jälkeen mä en pysty juomaan kahvia enää millään muulla kuin tällä. Tää on ihan parasta. Mistä sitä sit ottais? No tuosta. Jou! Tätä ääntä on kuullut siitä lähtien, kun koulut on suljettu, eli kohta kuukaus, help me. Ja näin kakku kuuluu leikata. Mitäs Markus sulla meni pieleen tässä hommassa? Kato, mä leikkasin täältä päästä tälleen, kun normaalisti pystyy leikkaamaan tälleen, mutta kun meillä on tällainen juttu tossa. Joo. Täällä on oikeasti niin lämmin, että voisi ottaa aurinkoa. Kuvattiin Markuksen kanssa just mugshot challenge. TikTokiin. Mä laitan meidän TikTokit tähän, niin käykää kattoon. Nää on nyt tosi trendaavia. Meidän merkkitaidot nyt ei ole mitään parhaa, mutta Markukselle tuli mun mielestä ihan kivat. Mitäs siellä lukee? Mä hankin ne ison, paitsi ton. Tuk tuk. Sä kirjoitit, että sä voi väärinpäin, mutta ei se haittaa. Me venotaan tällä hetkellä, että Jesse tulee kotiin ja sitten me lähdetään onkeen näillä asusteilla. Mä keitän meille kaakauta termostaattiin. Mä sanoin Jesselle äsken, kun se toi repun tohon noin, se oli laittamassa meidän kaikki eväitä sinne, niin mä sanoin, että ei, että mä otan tämän korin. Sitten se sanoi, että mä en ainakaan sit tätä mummokoriin meinaa kantaa. Varmaan, että et saa kuin punahiakka. Tää on hienoa. Tällä kuuluu lähteä piknikille. Joo, ei tää mikään piknik, tää on kalareissu. Markus sanoi, että sit kun se heittää, niin kannattaa olla kaukana. Se on kyllä ihan itsestäänselvyys. Et sä tolleen voit tehdä. Ota madon päästä kiinni ja vedät sinne. Hei! Pidetä tätä! Ei jumalista. Onks tää sen pää? Tässä on Jessen iltapala. Ja sitten mä näytän teille mun iltapala. Tässä mä teen itselleni smoothieta. Täällä on pakaste. Vadelmia, sitten täällä on ananasta, vettä ja pala inkivääriä. Ja tässä on sitten Markuksen eväät. Se pelaa täällä tietokonetta ja lähtee kohta saunaa. Pakko kyllä sanoa, että ei yhtään houkuttele enää noi suklaamunat. Mehän kuvattiin Derian kanssa silloin jossakin vaiheessa se haaste, että me syötiin päivän vaan näitä. Ja silloin mä olin siinä videossa, että mä en enää syö mitään pääsiäismunia. Mut kyllä on tullut syötyä niitä tänään, niin nyt oikeesti saa hakea pois. Joo, kyllä niinku, nyt mä niinku otan itteni niskasta kiinni ja nyt alkaa niinku kunnolla lenkkeily ja terveellinen ruokavalio. Me huomattiin, että Ozarkilta oli tullut uusia jaksoja, niin alettiin katsomaan nyt sitä. Joo, ja sit mun piti vielä kertoa teille myös se, että ottakaa hetki.
Ottakaa hetki. Nyt alkaa se vasikointi. Joo, nyt alkaa vasikointi. Eli mun piti vielä kertoa teille se, että mun jalat on ihan spagettia.